Moikka! Tervetuloa kuuntelemaan podcastia, jossa upoudutaan teini-ikäisten maailmaan ja vanhemmuuden haasteisiin. Tässä ensimmäisessä jaksossa tutustutaan rajoihin, miksi rajat on nuorelle niin tärkeitä, mitä nuori niistä hyötyy ja miten rajat helpottaa myös vanhemman elämää ja miten ne antaa positiivista potkua ihan siihen perusarkeen. Lopuksi mä kerron vielä yhden ihan arjen konkreettisen esimerkin rajoista, kuinka vanhempana toimia ja erityisesti miksi. Eli ne perusteet siellä päätöksen taustalla. Joten kuuntele loppuun asti, niin saat hyvän vinkin sovellettavaksi ihan käytäntöön. Mä oon Janne Jääskeläinen, äiti ja terveystieteiden maisteri ja terveystiedon opettaja lisättynä erityispedagogiikan opinnoilla. Nuorten ja heidän vanhempiensa kanssa mä oon työskennellyt reippaasti yli 20 vuotta työskennellen opettajana erityisluokilla, jopo- ja kymppiluokilla, terveystiedon aineopettajana ja Tuvalla vastuuopettajana. Näiden haastavienkin vuosien aikana mä oon kehittynyt ja kasvanut todelliseksi ammattilaiseksi usein kantapään kautta. Käytäntö on kuitenkin mun mielestä se paras opettaja, vaikka taustalla koulutusta olisikin. Ja mun työssä mä oon nähnyt, kuin tärkeää on, että vanhemmilla ja nuorella löytyy se yhteinen sävel. Mä teen tätä podcastia, koska haluan tukea niitä vanhempia, jotka etsii toimivia käytäntöjä teini-ikäisten nuorten kanssa. Ja koska nyt mulla on taitoa ja kykyä jakaa tätä mun osaamista myös teille. Tänä päivänä mediapuhe nuorista ja perheistä on kovin negatiivista ja ongelmakeskeistä. Ja itse haluankin korostaa sitä, mitä voitaisiin tehdä ennemmin kuin sitä, mikä on pielessä. Toivottavasti voidaan yhdessä purkaa haasteita ja luoda parempia suhteita nuoriin. Joten jos koet aiheen omaksesi ja itsellesi tärkeäksi, sä oot jo oikeassa paikassa. Pysy kuulolla. Hyvin usein kuulen vanhempien pohtivan rajoja ja sitä, kuinka vaikeaa on välillä tietää, mihin niitä rajoja asettaa. Rajat on myös kestoaihe someryhmissä, joissa kysellään toisilta vanhemmilta, miten he ovat kyseisessä asiassa toimineet. Näihin kysymyksiin sitten erilaisia ehdotuksia satelee, kaikenlaisia omien kokemusten pohjalta, mikä on toiminut juuri sille omalle nuorelle. Nämä kommentit on tärkeää vertaistukea samassa tilanteessa olevien kesken. Joka tapauksessa on erittäin tärkeää, että vanhemmat asettaa nuorille rajoja, sillä rajoilla on hyvin merkittävä rooli nuoren kehityksessä ja hyvinvoinnissa, ja se on iso teko mielenterveyden puolesta. Nuoret tarvitsee ehdottomasti selkeitä, mutta reiluja rajoja. Mä kerron seuraavaksi 5 syytä, miksi rajat on tärkeitä ja mitä hyötyä niistä on. Ensinnäkin turvallisuuden tunne. Rajat luo nuorelle turvallisen ympäristön, jossa hän voi kasvaa ja kehittyä omaksi itsekseen. Kun nuori tietää, mitä odottaa ja mitkä on säännöt, hän tuntee olonsa turvalliseksi ja rauhalliseksi. Silloin hän tietää, kuinka toimia. Voisi ottaa esimerkiksi aikuisten maailmasta vaikka sellaisen, että etkös itsekin tuntisi olosi paljon turvallisemmaksi ja rauhallisemmaksi, jos olisit menossa tärkeille juhlaillallisille ja jos tietäisit täsmälleen, kuinka kuuluu käyttäytyä ja mitä ruokailuaterimia missäkin järjestyksessä käyttäisit. Samoin pukukoodisto on tarkoitettu nimenomaan tuomaan juhliin osallistuville turvallista ja hyvää mieltä, kun tietää varmuudella, ettei ole yli- tai alipukeutunut. Ihan samalla tavalla nuoret tarvitsee tavallaan käyttöohjeita erilaisiin elämäntilanteisiin. Nuori, jolla ei ole lainkaan rajoja tai joka voi itse hyvin vapaasti päättää jo varhain elämästään, on usein turvaton ja holtiton, koska hän etsii, missä se raja tulee vastaan. On ihan luonnollista ja oikein, että nuori kokeilee rajojaan, muutenhan hän ei koskaan tietäisi, mihin hänen kyvyt riittävät. Toisena tulee itsenäisyyden kehittäminen.
Rajoja asettamalla vanhemmat auttaa nuoria oppimaan itsenäisyyttä ja vastuullisuutta. Nuori oppii, että hänen on tehtävä valintoja ja otettava vastuuta omista teoistaan. Rajoja voidaan iän ja kehityksen mukaan väljentää ja se olisikin suotavaa. Ne on tärkeitä etappeja nuorelle ja ovat eräänlaisia mukavia palkintoja, jotka osoittaa hänen kasvaneen ja kehittyneen riittävästi, että hän voi ottaa lisää vastuuta elämästään. Kuitenkin huoltajalla on vastuu määritellä, milloin nuoren kyvyt riittävät uusiin vastuisiin. Vaikka nuori saattaa kapinoida rajoja vastaan, toimivat ne nuoren hyväksi. Ja silloin nuorella on rajojen suomissa raameissa vapaus kasvaa ja kehittyä. Liian suuri vastuu liian aikaisin kuormittaa nuorta kovin. Joskus rajat voivat jopa toimia nuorella hyvänä tekosyynä, jos hän ei vaikka haluaisikaan osallistua johonkin kavereiden toimintaan. Silloin hän voi käyttää perheen sääntöjä syynä kieltäytymiseen ja antaa tavallaan hyväksyttävän syyn kieltäytymiselle, eikä nuoren tarvitse pelätä kasvojen menettämistä. Eli hän voi hyvillä mielin siirtää vastuun omille vanhemmille. Kolmantena tulee sitten sosiaalisten taitojen kehittäminen. Rajat auttaa nuoria ymmärtämään, miten toimia sosiaalisissa tilanteissa. Ne opettaa heitä kunnioittamaan toisten rajoja ja ymmärtämään yhteisön normeja, eli niitä lakeja ja sääntöjä. Tämä taito on erittäin tärkeää meidän yhteiskunnassa ja ajattele vaikkapa nuoren tulevaa työelämää esimerkiksi. On tärkeää, että nuori huomaa, että monissa perheissä voi olla erilaisia sääntöjä. Kaikilla nuorilla säännöt eivät voi olla samanlaiset, eikä niiden pidäkään olla. Suotuisissa tapauksissa tämä voi johtaa kompromissien opetteluun, vaihtoehtojen suunnitteluun tai sitten pettymyksen tunteeseen, joka sekin on erittäin kasvattava ja tarpeellinen kokemus. Tiukkismutsi tai natsifaija nimittelyt voi huolettauttaa kunnianosoituksina ja nostaa leukaa pystyyn. Tässä voi myös itselleen muistutella, että usein pettymyksen tuottaminen nuorelle herättää myös itsessä ikäviä tuntemuksia ja niitä on vanhempana vaan totuteltava sietämään. Se on terve tunne niissä tilanteissa ja aikuinen kyllä kestää myös ikäviä tunteita, kun tietää, että toimii nuoren hyväksi kasvatuksellisessa tilanteessa. Kun nuori oppii kohtaamaan elämässä vastaan tulevia pettymyksiä, se kasvattaa sitkeyttä, sitä resilienssiä, jota voidaan ehkäpä kutsua myös suomalaiseksi sisuksi. Kotimaisessa sisu-elokuvassa määritellään sisu niin, että se ei tarkoita sitä, että aina voittaa, vaan sitä, ettei koskaan luovuta. Resilienssi vahvistuu vuorovaikutuksessa yksilön ja ympäristön kanssa. Siksi sosiaalinen kanssakäyminen ja vuorovaikutus muiden kanssa on hyvin tärkeää, jotta joustavuutta ja pärjäävyyttä voidaan nuorella vahvistaa, että hän selviää haasteista ja stressistä huolimatta. Tämä on hyvin tärkeää mielen hyvinvoinnille ja on hyvin tärkeää, ettei nuori linnoittaudu sinne pimeään omaan huoneeseensa. Neljäntenä on sitten oikean ja väärän erottaminen. Rajoja asettamalla vanhemmat auttavat nuoria oppimaan, mikä on hyväksyttävää ja mikä ei. Tämä on tärkeää moraalisen kehityksen kannalta. Ei ole yhdentekevää, käveletkö lapsesi kanssa punaisilla kadun yli tai ajatko autolla vanhoilla vihreillä, kun nuori on sen näkemässä. Vanhempi toimii siis esimerkkinä silloinkin, kun itse ei sitä edes huomaa. On tärkeää, että nuori oppii, mitä saa tehdä ja mitä ei. Että hän tietää, kuinka toimia silloinkin, kun kukaan ei ole näkemässä. Kuuntelin kerran erästä äitiä, kun hänen oli hyvin vaikea ymmärtää, miksi hänen teini-ikäinen poikansa oli tuomittu myös korvauksiin päiväkodilla tapahtuneesta pienestä tulipalosta, vaikka hän ei ollut sytyttänyt tulipaloa. Nuori oli kuitenkin ollut mukana, eikä ollut yrittänyt estää tekoa, eikä ollut soittanut apua. Tässä tapauksessa sekä nuori että huoltaja ajattelivat, että ainoastaan varsinainen teko oli tuomittavaa, eivätkä ymmärtäneet, että mukana olemalla tavallaan hyväksyy rikollisen teon.
Näitä esimerkin kaltaisia tapahtumia varten on hyvä, jos nuorella on kehittynyt selkeät arvot oikean ja väärän suhteen. Silloin hän kykenee toimimaan oikein ja vastuullisesti. Hän uskaltaa paremmin vastustaa myös joukkopainetta kaveriporukassa, kun hänellä on selkeä käsitys hyväksyttävästä toiminnasta ja myös mitä seurauksia teoilla voi olla. 5. tulee sitten stressin ja ahdistuksen vähentäminen. Kun nuori tietää, mitä säännöt on, hän voi keskittyä muihin asioihin, kuten opiskelu- ja ystävyyssuhteisiin, sen sijaan, että murehtisi epävarmuutta. Kun säännöt on selkeät, nuori tietää, mitä häneltä odotetaan, eikä hänen tarvitse olla epätietoisuudessa, joka saattaa aiheuttaa ahdistuneisuutta. Rajat voi myös auttaa nuorta tekemään parempia päätöksiä elämässään ja välttämään tilanteita, jotka saattavat aiheuttaa stressiä ja ahdistusta. Hän ei tarvitse pelätä, ylittääkö hän rajojaan, ja näin hän voi keskittyä omiin unelmiinsa turvallisin mielin. Rajojen hyödyt vanhemmille. Mieleen tulee ainakin seuraavat 4 hyötyä. Ensinnäkin selkeys ja johdonmukaisuus. Rajoja asettamalla vanhemmat luo selkeät odotukset, mikä helpottaa perhesuhteita. Kaikki tietää toimintasäännöt ja millaista toimintaa ja käytöstä jokaiselta odotetaan. Johdonmukaisuus auttaa vanhempia myös tuntemaan itsensä varmemmiksi kasvatustehtävässään. Toiseksi vähemmän konflikteja. Kun rajat on selvät, nuoret tietää, mitä heiltä odotetaan, mikä voi vähentää riitoja ja konflikteja perheessä. Usein kaikissa ihmissuhteissa oletetaan asioita, ja sitten kun toinen ei toimikaan näiden omien oletusten mukaisesti, petytään häneen. Selkeät säännöt ja rajat vähentää oletuksia, ja tämä luo rauhallisemman kodin. 3. tunteiden hallinta. Rajoja asettamalla vanhemmat voi opettaa nuorille tunteiden hallintaa ja itsehillintää. Rajat on ja pysyy, vaikka nuori niitä kapinoisikin. Tänä päivänä esimerkiksi impulsiivisuuden hallinta olisi aika tärkeä ominaisuus oppia. Rajat siedättävät nuorta myös epämieluisiin tunteisiin. Näin hänen on paljon helpompi kohdata pettymyksiä ja ikäviä tunteita myös aikuisuudessa, kun vanhemmat eivät ole enää lohduttamassa ja antamassa hänelle tukea. Nuori oppii, miten toimia erilaisissa tunnetiloissa. Rajojen asettaminen nuorelle voi auttaa vanhempia myös hallitsemaan omia tunteitaan ja reaktioitaan nuoren käyttäytymistä kohtaan sekä siedättämään myös itseään niihin epämiellyttäviin tunteisiin. Joskus tuntuu siltä, että jotkut vanhemmat antavat periksi, koska eivät itse halua tuntea ikäviä tunteita tuottaessaan lapselleen pettymystä. Vanhemmillakin on siis tilaisuus oppia. 4. on tämmöinen kuin yhteinen päämäärä. Rajoja asettamalla vanhemmat ja nuoret voi työskennellä yhdessä kohti yhteisiä tavoitteita, kuten vaikkapa koulumenestystä tai hyviä käytöstapoja. Tämä voi vahvistaa perhesiteitä. Kaikki yhdessä touhuaminen ja tekeminen on hyvästä, varsinkin jos se aika on pois älylaitteilla olemisesta. Lopuksi lupaamani käytännön esimerkki rajoista. Someryhmissä käydään usein keskustelua siitä, pitäisikö vanhemman ostaa nuorelle muutama siideri tai keskikalja, kun nuori on menossa bileisiin tai vaikkapa lukuvuoden päätöstä juhlimaan kavereiden kanssa. Tätä toimintaa perustellaan sillä, että jos itse ostaa nuorelle alkoholin, ainakin tietää, mitä nuori juo ja kuinka paljon. Lisäksi ajatellaan, että näin estetään niin sanottujen vaarallisten pullojen ostaminen pimeiltä markkinoilta. Äkkiseltään kuulostaa ihan perustellulta ja vastuullisen vanhemman toiminnalta, mutta jos vähän tarkemmin analysoidaan asiaa, niin mieleeni tulee ainakin 4 syytä olla ostamatta alkoholia teinille, siis varsinaisten terveyshaittojen lisäksi, joista voidaan puhua joku toinen kerta.
Ensinnäkin päihteiden ostaminen ja luovuttaminen alaikäiselle on lainvastaista ja rikos. Alaikäisen päihteiden käyttö ja hallussapito ei siis ole sallittua. Laki koskee kaikkia, eikä vanhempi voi itse päättää, noudattaako hän lakia vai ei. Lain noudattaminen ei siis ole vapaaehtoista. Kun vanhempi ei noudata lakia, antaa hän myös samalla nuorelle esimerkin siitä, ettei lakeja tarvitse noudattaa. Oletko varma, että haluat kasvattaa nuorestasi aikuisen, joka ei noudata lakeja? Toiseksi, ei ole mitään takeita siitä, että nuori ei joisi alkoholia ostamasi alkoholimäärää enempää. Päinvastoin, jo päihtyneenä hän on alttiimpi tekemään huonoja päätöksiä ja käyttämään lisää alkoholia tai muita päihteitä, mikäli niitä sattuu saatavilla helposti olemaan. Myös niin sanottujen pimeiden pullojen ostamisen riski kasvaa päihtyneenä. Kolmanneksi, ei ole mitään syytä tehdä päihteiden käytöstä nuorelle helppoa. Jos hän niitä haluaa käyttää, mielestäni nähköön sitten itse vaivaa. Kun nuori joutuu keksimään erilaisia keinoja alkoholin hankkimiseksi, se antaa hieman lisää aikaa harkita, kannattaako ollenkaan. Lisäksi hän silloin kantaa itse vastuun päätöksestään, joka saattaa myös joissain tapauksissa saada hänet perääntymään. Mikäli vanhempi ostaa alkoholin nuorelle, on vastuu vanhemmilla, ja nuori voi huoletta ikään kuin luvallisesti juoda alkoholia. Jos hän sen sijaan itse joutuu hankkimaan alkoholin, tarvitsee hän siihen ensinnäkin rahaa, ja joutuu hän myös tietoisesti valitsemaan vastuun tästä päätöksestä. Sitä paitsi ei ole ollenkaan pahitteeksi tässäkään tapauksessa, jos nuori joutuu suunnittelemaan, keksimään keinoja, käyttämään luovuuttaan tämänkin ongelman ratkaisemiseksi. Neljänneksi, ostamalla bileisiin nuorelle alkoholia tulet samalla vahvistaneeksi sitä kulttuuria, että juhlinta vaatii alkoholia ja päihteitä. Kuitenkin voisit yhtä hyvin antaa nuorelle mielikuvaa siitä, että juhlia voi myös ilman päihteitä. Tämä on arvovalinta täysin. Miten haluat nuoresi elävän elämäänsä? Eli ohjeeni on, älä osta alaikäiselle nuorelle alkoholia. Se on tämän jakson vinkki rajoista. Yhteenvetona voidaan todeta, että rajat on olennainen osa nuoren kehitystä, hyvinvointia ja mielenterveyttä. Ne tarjoaa nuorille turvallisuuden tunnetta, opettavat vastuullisuutta ja auttaa heitä kehittymään sosiaalisesti ja emotionaalisesti. Samalla rajat hyödyttää myös vanhempia, sillä ne luovat selkeyttä, vähentävät konflikteja ja vahvistavat perhesiteitä. Seuraavalla kerralla pohditaan vähän, mitkä asiat vaikuttaa siihen, kuinka haastavaa nuoren on aamuisin herätä ja nousta kouluun tai vaikkapa kesätöihin. Onkohan asialle mitään tehtävissä? Ja mikä aiheuttaa sen, että aamut on niin haastavia monissa perheissä? Ja onko ihan ok, jos nuori esimerkiksi vaikka koko kesäloman elää väärässä vuorokausirytmissä? Lisäksi, jos haluat antaa vinkkiä, mitä haluaisit kuulla podcastissa liittyen teini-ikään ja vanhemmuuteen, laita viestiä mulle osoitteeseen jaanan.podcast@gmail.com. Muistahan tulla kuulolle. Moikka!